Linnut tiskuttaa mukavasti. Ilto, illatsut vuo. Tuolla sattaa Otokummussa päin. Satto ropsottella tuo. Tässä on piäskyt. Piäskyt tuota pelehtii tuossa. Pelehtiivät. Siinä mennään piäskyt. Piäskyt pelehtiivät. On ne taitavia lentäjiä. On ne taitavia. Pitäispä nyt kokeilla lähteekö tämä maailman paras auto käynti. Eli minun oma tämä pelastuskopteri pelastettu Nissan Primera, mitte sanno. Tuo on perkele. Tämä on, nämä rut nuormut on minun. Lenti iso kivi silloin yhden kerran. Minä peitin nämä silloin. Se lenti tästä lenti tänne se kivi. Ei ihan tuohon lassi. Mutta tuo on kyllä vietty avaimella tahalla. Nähty, jotta sinne on helvetti. Joo. No. Katsotaan lähtikö. Open the door. Get open the door. Perkele. Etpä hommi. Olikohan se tämä avain nyt joka? Aukaisuko se tämä? Aukaisuko, mutta ei. Tänne akku tyhjentivät tästä. Joo, akku on mennyt. Ihan kuiva on. Perkele. Ihan kuiva akku. Tässä käyvät tuo tartteri ja polokasta käyntiin. Tämä ei kyllä nyt lähekään. Tähän minä nyt, että akku on se nyt tyhjäksi mennä, jos ei estyty no. Ei esity nuo valot, nuo. On se kyllä ihan tyhjä. Voit sanoa, että on ihan tyhjä, kuiva akku. Et perkele on irnattu. Poloisella, mikä poloisella. Huono akku aina hukkuu. Perkele tuo. Onko niin tyhjäksi mennä akku? Onhan se sattuna mennä. Ei kyllä anna virtoa este yhtä. Pannaanpas tuo hehkuttamaan siihen virtoon. Tuo punainen panna punaiseen. Tuohon. Noin ja tuo panna tuohon. Sitten panna virppi. On imennä ainakin akun kuin. Pellotko sinne tuo latuun? Tässä kahto tullutko nyt minkälaista ello? Ellosi. Joo, nyt tuli kello. Nyt tuli tuota virrat. Nyt tuli virrat. Tuli varrella virran. Kello nollaatu ja +1 Kaskinen +18 Mäntyluoto myös +18 senttimetriä.
Ahu. Antapas lattaa tuo vähän. Minä en nyt tätä hättyttelekään sitten, vaan annan lattaa tuo. Niin katsotaan sitten tuon tartterin kanssa. Tuo on niin kuivattu jo akku nyt, että se ei tuota. Eihän tämä nyt mene lukkoon. Ei. Niin kuivattu tuo akku nyt, että. Jokki purkana siitä kyllä virra. Ennen. Minulla ollessa aikoinaan niin pitvirtas. Ei se haluttu enempää antaa tämä. No olkoopas antamat. Mä annan sen lattaa tuon lähelle kahtomaan traktoria vähän. Traktorhommukkaan kautta. Onpa kostee tämä. Tässä on semmonen. Tässä on aikoinaan niin. Vettä oli tässä hirveästi tuota. Tuolla on sanottu rumpun tukkis, joka mennä tuonne lampeen, niin se oli tämä olisi vettä tää. Semmosta suoperäistä tässä tämä. Mä oon sammoa kun mennä tuonne lammelle, niin tuota. Periaatteessa samanlaista vähän tuota suoperäistä. Eipä sitten sen kummempaa suoperäistä. Minä nyt jos tuo Primera lähtee käyntiin. Mä vanha Primera. Minä vien sen tuonne pressuhalliin ja jätän tuon akun lattaakseen. Katsotaan lähtöksi. Nyt siellä ainakin virta. 38 minuuttia, 40 minuuttia on ladan. Pannapas käynnistysvirtasi. Hetkinen, käynnistysvirta on tuolla. Mitä tapahtuu? Voi tapahtua kumi. Perjantaina on. No nyt se meni, minä menen sinne, en minä. No? Mä ajattelen, että se on ehkä sellainen. Tuonne mennä verta on kuumana, no. Valostettu ei tarvitse sykkää. Antapas pyöriä seinässä. Mä vien ton laturin vien tonne talliin ja jätän yöksi lattaa tuolta. Ajetaan tällä vähäsin kohta. No, ajetaan. Vähän.
Viimeksi ajoin tällä silloin jääraamat. Tässä jäärattu jänisjuoksu tuon. Kenevä minä en pysy. Tällä mukava. Mukava ajella, kun saisi tämänkin. Hyvä auto on tämä. Helvetin hyvä. Very nice indeed. Vähän pehmeä vielä. Linnut Liverte ja Primera. Pauha. Eikä saa koskaan rauha. On kyllä hyvä auto. Helvetin hullu. Ei ollut monta vuotta täällä. Mikäli se paska kasalle tullut. Aina pitäisi ihtiin hatkia aina seipällä 1,5 tuntia. Sitten olisi hyvä. Uskokee minua. Näin pitäisi aina tehdä. Silloin olisi niinku asiat mallilla. Mä oon todella ärhäkkä vielä. Sille ärhäkämpi kuin tuo toi. Vielä täydessä terässä on vielä tämä auto. Multipippelit laitan tähän mitkä multilinkit tuli tähän, niin tämä on hyvä aika. Takapoileri näkyy. Tutun turbon ujelluksen kuulen seiväs kangissa. Mikä helvetin hulli ollut sillä. Hulluus tullut sillä. On hyvä auto. Tos hyvä auto. Very nice car. Kaikki toimii. Ikkunassa toimii nuo. Takaikkunat toimii. Keskuslukko toimii. Peilit toimii. No. Hetkinen. Joo. Peili toimii tuo ja toinenkin peili toimii. Se on mittarvalaistuksen sieltä tuossa. Siellä on 8, ai niin, onpas lämmin, kun tässä on lämpömittarikin. Ja päivä.
No, minä ajan tonne talliin ja panen sen lattoon. Ristiselän sijäntö on tossa. Pressutallin tämä. Niin se plattaa tuo. Muistaisin huomusella ottaa se. Huomusella muistaisin ottaa sen pois tuosta latuurista. Vilikut toimi. Hasadit toimi. Puhalin toimi. Radio toimi. Joo, minä panen tämän laturiin. Pellakkohan tässä muuten vielä tuo. Katsotaanpas, mennä ulostetaan itse. Tämä tuli tällä heinä vielä ajettua. Tuossa varovasti laskitte reilu 5 vuotta, niin 1000 kertaa. Yli 1000 kertaa. Tännekin on vejetty, ympäriinsä on vejetty tuo ruomu amma. Helvetin rakkarit saada. Pillurakkarit perkele. Sitten tullu on niitä nuormuja, kun se on tota pellolla tietysti ollut, niin se on jännä joutunut rappoamaan lumi. Pello, kun vielä tuo kaukosi jäi. Pello! Joo, virtoa sain, niin se pelle. Näpän sen nyt latuuriin tuossa ja tuota loading it and kittu. Muistisin aamusella sen otto latuurista pois. Hyvin. Pannaanpa se latuun. Siihen hiljaiselle tulelle panen sen latuun. Tuohon ja tuo. No. No ei ole enää pienäkään pöydä. Onko kakkosella? No. Aika paljon menee virtaa. Ihan tyhjä on tuo. No, tästä kovalla pakkasella se olisi jäätänä. Ei se nyt sitä jäävä kun tuota. Hyvä au. Helvetin munaa pian niin tuota.
Mutta ihminen on tämmöinen, on helsinkiläistupettija, että ei tiedä tämmöistä. Niillä on hyvät autot tuonne seipälle. Seiväskangilla. Ja niin kuin se, että mä ei auki nyt tälle. Ja niin, ne on renkkat. Sieltähän ne löytyy. Jees, poks. Mersun panen kiinni. Uimaisella muistais tuon laturista otto pois. Pä sen muista. Tästä jos me jätän sen avoimen mersun, niin... Mersun perkele, niin minä en muista. Vamusella. Se muuten sillä tavalla pojat sotte polot. Tämä mersun, niin minä panen sen tuohon. Mä mersusta tuli pitkäaikainen. Nyt vähän tuntuu siltä. Tunne on vähän samalla niin kuin aikoinaan tuli tuo Primera. Tuo just tuo. Se on siinä on se on SLX-varusteinen on tuo sedani. 1.6 16 venttiili manulouta. Tämä nyt vähän samalta tuntuu tämä. Niin kuin semmoiselta jotenkin niin kuin, ihan niin kuin olisi ikänsä ajana täällä. Että jokin niin kuin sielun yhteys on nyt löytynyt. Tässä tapauksessa. Näin voi käydä autoin ja ohjaajien kautta sielun yhteys löytyy. Se ei riipu auton merkistä, vaan se on niin kuin se sielun sympatia on sillä. Ja tämmönen vanha auto, joka on niinku paljon kokeena ja niinku kovia kokemuksia on niinku vähän jo niinku heitteli jätöstä puhuttaa. Niin tämmönen, niin sopi sielun kellot soimaan, minulla ainakin. Eikö ansaitse niinku parempoon niin auto, tai eikä niinku heitetä kuin rukkata. Sitten pois! Niin pahalta tuntuu. Joo, pitää lähteä makkoon. Mä mulla mersun kanssa lähet. Kyllä vanhassa omat ongelmansa, mutta niissä on se semmonen vanha sielu assuu, niissä ja sympatia on sitten. Tää Misu on tiellä, Misun kanssa on kanssa sympatia. Mitsubishiki on ne Misu. Taispa Misuukki olla. Olikohan tuo Primera, kun käyttiin nuo Misu, Muru ja Misu? Olikohan näin? Vai käytinkö isän Skodalla? En muista yhtä. Misu, niin. Misuukki on Primeran kyyjissä ollut. Kissan poika lähettää nyt nukkuun. Pötkö, makku.